mut se ei oo mun ongelmani. Älä nyt viitti. Sä et tunne lohijokeen. Siellä on karvia ja paljon kalaa. Ja aina öisin katsottais kun valo koskee maata. Viime vuonna Pekunesti... Hei, mitä sä sanoit? Paljon kalaa ja karhuja myös. Ei, vaan että maa yhtyy valoon. Niin, sillä vuorella. Se on ihan lohijoen vieressä. Valehtelet. En näin, siellä on ihan oikeesti sellainen vuori. Tuo niin mä näytän. Et kadu. Mä lupaan, että mä autan sut pois joka ansasta, johon sä joudut. Mä en ajatellut joutua enää ansaan. Ihan tosi. Mennäänkö? Vuorelle, jossa maa yhtyy valoon, niinhän. Jos sä sinne haluat. Jos sä nyt huijaat mua. Enkä! Mä lupaan! Okei, sitten lähdetään heti aamusta. Kiitti, mut mä en enää tarvi pehmolelua. Onks selvää? Mä en oo pehmolelu. Mä oon Koda. Läski. Laiha. Läski. Hei, pitäis Laiha, löytää läski. Yksi vuori. Pehmolelu. Eiks mä muka sanonu, et mun nimi on Koda? Sano perässä. Koda. Miten sun äitis kestää sua? Koda?